Koska miekan siirtäminen, olipa kyseessä itsen suojaaminen tai vastustajaa kohden hyökkääminen, vie aikaa, on tempolla suuri vaikutus taitoomme. Siksi käsittelen asiaa jonkin verran, emme yhtä filosofisesti kuin monet muut, mutta sen verran, mikä on toiminnassamme keskeistä. On ymmärrettävää, että kun puhun temposta, en tarkoita kahden ajan hetken välissä olevaa aikaa, joka tarvitaan hyökkäyksen alun ja hyökkäyksen lopun välillä, koska sellaisen tulisi olla ilman kyseenalaistamisen tarvetta mahdollisimman lyhyt. Tempolla tarkoitan mahdollisuutta, joka esittää itsensä ja jonka ansaitsemme siirtämällä miekkamme hyökätäksemme mahdollisimman turvallisesti vihollistamme vastaan. On kolmenlaista tempoa. Tempo, kontratempo ja mesotempo. Tempo on avautunut paikka, jonka otamme hyökätäksemme vihollista vastaan, kun hän siirtää miekkansa dirittuuralta. Esimerkiksi kun hän lyö mandriittoa tai roversiota ja hänen miekkansa kulkee ohitsemme ja poispäin ruumiistamme. Jos hyökkäämme tällaiseen tilanteeseen, se on hyökkäämistä tempoon. Tempoon hyökkääminen saattaa olla mahdollista myös, jos vastustaja pistäessään jostain syystä siirtääkin kärkeensä pois dirittuuralta. Voit myös ansaita tempon vastustajasi korkeita tai matalia pistoja vastaan lyömällä hänen aseensa syrjään ja viemällä dirittuuran omalle aseellesi samalla. Tempossa hyökkääminen tapahtuu aina, kun hyökkäät sellaisena hetkenä, kun vastustajasi ase on poissa dirittuuralta. Kontratempo taas tapahtuu, kun hyökkäät samalla hetkellä kuin vastustajasi. Tässä yhteydessä kannattaa huomata, että jos vastustajasi pistää sinua rintaan ja haluat hyökätä kontratempossa, sinun tulee siirtää miekkasi truet sillä vastustajasi miekkaa vasten ja työntää vastustajan miekan kärki syrjään samalla kun te molemmat hyökkäätte. Muista tässä yhteydessä heittäytyä asiaan kuuluvalle traversolle, jolloin hyökkääminen on hyvin suoraviivaista ja turvallista. Vastaavia toimintoja voidaan tehdä myös, kun vastustajasi lyö mandrittoa, roversiota tai mitä tahansa muuta hyökkäystä. Kontratempossa hyökkääminen herättää vastustajassa suurta kauhistusta, sillä hän huomaa kaikkien suunnitelmiensa rikkoutuvan kerralla ja kärkesi lähestyy häntä suurella nopeudella. Tämä on kuitenkin taito rohkeille miehille, ja se vaatii paljon päättäväisyyttä ja harkintaa. Mesotempo viittaa siihen, kun vastustajasi hyökkää ja ensin lyöt hänen miekkansa syrjään, keskeyttäen hänen iskunsa, jonka jälkeen välittömästi vastaat antamalla oman hyökkäyksesi. Tätä kutsutaan mesotempoksi, koska et iskun jälkeen aloita uutta lyöntiä aivan alusta, vaan sen sijaan siirrät miekkasi kärkeä kesken lyönnin. Mesotempo vaatii vähemmän näkemystä kuin tempo ja kontratempo. Tätä harjoittavat eivät suojaa itseään aiemmin opettamani mukaisesti liuuttamalla miekkaansa vastustajan miekan yli, ajatellen tästä saatavaa lisäsuojaa. Luku 12. Hyökkäyksistä ja niiden efekteistä. Nyt kun olen puhunut riittävästi varoasennoista ja vastustavista varoasennoista, kuvailen hieman erilaisia hyökkäyksiä, kattaen niiden nimitykset, ominaisuudet ja vaikutukset. Vaikka monet jalot miehet ovat kuvailleet näitä, voimme lisätä jotain siihen, mitä muut ovat sanoneet. Nimet erilaisille hyökkäysperiaatteille ovat seuraavat. Punta eli pisto, mandritto, roverso, tendente ja stramassone. Näistä paras ja turvallisin on pisto. Muut hyökkäystavat vaativat pidempiä liikeratoja, ovat hitaampia pysäyttää varoasentoihin ja pakottavat kääntämään ruumista enemmän niiden suorittamisessa. Siksi ne ovat riskaabelimpia. Aloitamme puhumalla pistosta, joka on paras ja turvallisin hyökkäämisen tapa. Piston voima ei tule kädestä. Jos teet piston vain kädellä, siitä tulee vento. Siksi käsivarren tulisi olla hyvin jännittynyt pistäessä. Pistettäessä oikean kyljen tulee liikkua eteenpäin ja vasemman kyljen taaksepäin. Käden täytyy ohjata pistoa, kuin olisit heittämässä palloa pallopelissä, joissa myös voimakkaimmat heitot saadaan kääntämällä vasenta kylkeä heiton hetkellä taaksepäin.
Ja aivan kuten aiemmin sanoin, Manritto, Roversio ja Stramazzone ovat vaarallisempia, koska niistä on hitaampi palata varoasento. Näistä Manritto on vaarallisempi kuin Stramazzone, koska se vaatii pidemmän liikeradan miekalta. Stramazzone on vähiten vaarallinen, koska sen tekemisessä käytetään lähinnä rannetta, ja sen vuoksi se likkoo kehosi järjestäytyneisyyttä vähemmän. Pendente on vähemmän vaarallinen kuin Manritto, koska ruumiisi pysyy enemmän profiilissa. Roversio paljastaa vasenta kylkeäsi ja siihen liittyy suurempi riski. Kun teet roversiota, oikea kätesi kääntyy hieman taaksepäin paljastaen itseään vihollisellesi. Moni on keskustellut siitä, kumpi on iskuna voimakkaampi, Manritto vai Roverso. Moni keskustelija on antanut erilaisia vastauksia tähän kysymykseen. Minusta molemmat ovat yhtä voimakkaita. Voit suorittaa Manritton niin korkealta kuin haluat ja niin matalalle kuin haluat, ja sama koskee roversiota. Iskut kattavat yhtä pitkän matkan, enkä usko, että niiden välillä on eroa iskun voimakkuudessa. Voimme myös keskustella siitä, kumpi lyönneistä on suorempi. Tällöin asia voidaan ratkaista helposti katsomalla, mitä lyönnin alussa ja lopussa tapahtuu. Manritto alkaa luonnollisesti ja hyvin, mutta loppuu helposti huonosti, koska miekka alkaa kääntymään. Roverso taas alkaa heikosti, mutta päättyy hyvin, koska iskun aluksi ranne kääntyy, mutta se suoristuu iskun loppua kohden. Siksi roversolla pistetty isku Manrittoa todennäköisemmin lävistää vastustajasi täysin. Luku 13. Joitain asioita koskien varhaisempia aiheita. Nyt olemme käsitelleet miekan käyttöä yksin niin paljon kuin on näyttänyt tarpeelliselta. Seuraavaksi korostan muutamia epäilyjä, joita saattaa nousta sen suhteen, mitä olen aiemmin sanonut. Ensinnäkin moni voisi miettiä, minne katse tulisi laittaa taistelussa. Tässä on monia mielipiteitä. Osaan mukaan pitää keskittyä vastustajan miekkaan, toisen mukaan käteen, kolmannen mukaan heidän käsiensä liikkeeseen, ja osa haluaa katsoa heidän kasvojaan ja kehonsa liikettä. Olen erimielinen näiden kaikkien kanssa. Jos katsot kasvoja tai kehoa ylimalkaisesti, on vaikeaa tietää, mitä tekniikkaa he ovat tekemässä. Samoin katsomalla pelkkää miekkaa, heidän toimensa intentiota on vaikeaa nähdä. Pienikin liike miekkakädessä vaikuttaa miekan kärkeen paljon. Sen vuoksi haluankin, että kiinnität huomiota vastustajan miekan kärkeen. Se on ensimmäinen asia, joka uhkaa sinua. Fiksoimalla katseen tähän voit turvallisesti arvioida vastustajasi hyökkäämisen metodin ja päättää, mikä liike suojaa sinua parhaiten. Tätä ei voi saavuttaa seuraamatta vastustajan miekkaa, ja tätä ei voi tehdä katsomatta miekan kärkeä. On kuitenkin hyvin totta, että jos vastustajasi on niin lähellä, että lyö miekkansa kärjen ylitsesi tai ohitsesi, ei ole hyväksi kääntyä ja seurata miekan kärkeä katseella. Näissä tilanteissa on syytä siirtää katse kohti vastustajan käsiä, joihin voitte tarttua ja painaa sitä vastustajan rintaa vasten tavoilla, joita olen aikaisemmin kuvannut. Jos olet kuitenkin niin lähellä, että vastustajasi kädet ovat liian ylhäällä seurattavaksi, katso hänen käsivarttaan ja tartu siihen erilaisin hallintaottein.